Jääkiekko on kiinni pienistä asioista ja niinkin pieni asia kuin maiseman vaihto voi joskus tehdä kummia. Tuomas Santavuori on tästä täydellinen esimerkki. Laitahyökkääjä löysi patapaidasta täysin uuden suunnan. Ehkä joskus pelaajille pitää ollakin sellainen niin sanottu timeout, eli miettiä todellisuudessa, mitä tältä jääkiekolta oikein haluaa ja mitä pitää tehdä, jotta pääsisi sellaiseen tavoitteeseen, mitkä hän on varmaan itselleen asettanut. Ja sen jälkeen hän on ruvennut tekemään sitä. Eli hän harjoittelee hyvin ja pelaa niillä omilla vahvuuksillaan, ja se on varmaan se suurin syy. Ex-pelikaanille viime kausi oli yksi uran vaikeimmista. Monen muun lahtelaiskasvatin lailla Santavuori rupesi etsimään uutta kipinää muualta. Kyllä ainakin maiseman vaiheistakin hyvä, vaikea nyt on sanoa, mitä siinä meni sitten pieleen. No ainakin tuo vastaan on tullut paljon ja itseluottamus sitä kautta kasvanut, niin ne on varmaan ollut pääpiirteet, mitä on kulkenut. Myös Ville Uusitalon on helppo allekirjoittaa Santavuoressa tapahtunut muutos. S-puolustaja kiekkoili Pelikanssissa 2 kautta ja tuolloin Santavuori kuului lahtelaisten ykköshyökkäjiin. No kai se, että se oli kumminkin aika ahdistunut siellä Lahdessa jo ja tuo maiseman vaihdos aina, niin se on niin kuin jotenkin niin kuin piristänyt sitä niin kuin kaikessa muuten, niin kuin muutenkin. Että sitten tullut niitä onnistumisia heti alkukaudesta lähtien, niin se ruokkii taas sitä itseluottamusta ja sitä kautta se on päässyt semmoiseen, niin kuin, se on tullut taas niin kuin ilo takaisin siihen pelaajan. Uran alkumetreillä opitun niin sanotun potkulautatekniikan suurkuluttaja luottaa tavaramerkkiinsä edelleen. Uusi suunta ruokkii tavoitteita ja seuraava askelta on myös Ässien kultakypärä pohtinut. No, se on kiva, että yhden aamuottelun päässyt pelaa, että ne tietenkin kiehtoo, että pitää vaan pelata hyvin joka päivä tehdä hommiin.